Tervetuloa kaikki KPV-TVn katsojat Kipparihalliin, ja täältä löytyvät päävalmentaja Jani Uotinen ja Jarkko Hurme. Suomen Cup jatkuu vieraspelillä SJK Akatemiaa vastaan huomenna iltapelillä Wolfsport-areenalla Seinäjoella. Siinä vieressä tosiaan Jarkko Hurme ja 4 edellistä kautta Seinäjoella ja nyt Kokkolassa. Miksi Jarkko Hurme päätyi palloveikkoihin? No, mä oon itse Pohjois-Pohjanmaalta kotoisin. Olin tuossa Etelä-Pohjanmaalla, niin piti tämän Pohjanmaan vielä tulla kokemaan tähän keskelle. Että lähinnä sen takia, että on niin ihastunut tähän seutuun täällä. Tarkennusta, että mistä päin Pohjois-Pohjanmaata? Oulusta on kotosi. Mutta joo, tosissaan jos ollaan, niin tulin tänne Kokkolaan. Tunsin jo Jania vähän entuudestaan. Oli Seinäjoella mun kanssa hetken verran yhtä aikaa. Ja mä tiesin, että täällä on tavoitteellinen seura ja eteenpäin pyrkivä seura, niin tähän oli helppo yhtyä niihin Janin ajatuksiin, mitä se ajatteli jalkapallosta ja mihin suuntaan se halusi seuraa viettässä, että vahvasti suunta on niin ainakin mietteessä ylöspäin ja yritetään saada se tekkona kentällä myös näkymään, että sinne ollaan menossa. Mikä sellainen pelaaja Jarkko Hurme on? No, kivikova kentällä ja lepposa kopissa sitten, että kyllä mä yritän aina, kun mä pistän nappulat jalkaan, niin antaa kaikkeni joukkueen eteen ja potkia vähän muita eteenpäin sillä, että toivottavasti pystyn antamaan niin muillekin jo sitä, että teen muista parempia pelaajia itteni ympärillä. Udinese ja Hellas Verona on Italian pääsarjan seuroja. Miten ne liittyvät Jarkko Hurmeeseen? No joo, mä tuossa 19-vuotiaana muutin Italiaan jalkapallon perässä ja vietin 1,5 vuotta Udinesessa, sen jälkeen 2 vuotta Veronassa, että siellä on jossakin vaiheessa jalkapallon oppeja ammennettu, että ainakin tällä tavalla ne liittyy. Mitäs siitä jäi käteen siitä Italian reissusta? Mainitsit tuossa, kun keskenään juteltiin, että ehkä liian nuorena menit sinne. No joo, en ollut oikein valaamis välttämättä siihen kouluun, mikä sillä tuli, että se on varmasti yksi hankalimmista paikoista jalkapallon maailmassa mennä Italiaan, että se on aika paljon sitä, että yritetään niin kuin omasta itsestä tehdä mahdollisimman hyvän näköinen ja omasta tekemisestä mahdollisimman hyvä, että siellä ei sillä niin hirveänä välitetä välttämättä siitä kaverista siinä vieressä, että ensin ajatellaan itseä ja sitten vasta muuten mennään eteenpäin, mutta se oli aika kova paikka silloin nuorena, kun lähti sinne, että oppi tavallaan siihen kulttuuriin suomalaisena tämmöisenä ujona poikana, niin siinä meni hetki, mutta on sieltä tarttunut vielä ainakin käsiliikkeet, mitkä on jäänyt tähän päivään asti mukaan. Palataan vielä siihen Italiaan, niin tähän loppuun laitat ystäväpäivä terveiset italiaksi omalle rakkaalle. Buon San Valentino, per la mia miglior amica, ti voglio bene essi. Bacio. Kiitos Jarkko. Kiitos, kiitos. Paikalle ryntäsi pipopäässä Jani Uotinen. Suomen Cupissa ensimmäinen voitto rakkaasta naapurista Jarosta, niin mitäs päävalmentajalle jäi tuosta ottelusta käteen? 3 pistettä oli ainakin ensimmäinen, mikä tulee mieleen, ja 0 peli, eli puolustuksellisesti pelattiin kyllä hyvä ja uhrautuvainen peli, ja ennen kaikkea, ja ehkä sitten ne 2 erikoistilanne maali, jota saatiin tehty. Teikäläisellä on myös Seinäjokin taustaa, sillä valmensit tulevaa vastustajaa ennen kuin tulit meille valmentajaksi. Tuoko peli ylimääräistä tärinää tai muuta spesiaalia miehen mieleen? Ei välttämättä tärinää, mutta tietysti ihan mukava nähdä niin kuin paljon tuttuja siellä, niin heitä. Ja tietysti ihan mielenkiintoista nähdä myös, miten pelaajat on kehittynyt siellä. Että niitä on kuitenkin 2 vuotta ehdin valmentaa Seinäjoella, niin ihan mukava, kun tulee tuttuja pelaajia vastaan. Tuossa paikalliset jalkapalloasiantuntijat väitti, että avauspelissä oli hienoisia ongelmia tuossa Jaropelissä nimenomaan, niin onko hommaa taklattu tällä viikolla jotenkin? Kyllä, sitä taklattu on oikeastaan maanantaista lähtien ja taas niin kuin tavoite aikaisempiinkin peleihin, mennään pelillisesti myös eteenpäin ja ainakin harjoitusten perusteella näyttää ihan hyvältä ja ollaan paljon tehty työtä sen eteen ja toivotaan, että se huomenna näkyy pelissä sitten kanssa. Eli avauspeliä on hierottu ja hierottu koko viikko? No aika pitkälti joo. Tietysti ollaan muitakin pelin osa-alueet käyty läpi, niin kuin aina, mutta ehkä pääpainopiste on ollut nyt tällä viikkoa siinä.
Hyvä. Vielä tähän loppuun, niin onko mahdollisia poissaoloja tuohon huomiseen Seinäjoki-peliin? No 4 pelaajaa on huomisesta pelistä pois. Että Haris edelleen, joka on ollut nyt edelliset matsit pois, ja Sebu Saikans pienen vamman pohkeeseen, niin hän on suurella todennäköisyydellä sen huomisen matsin pois. Mikäs on Jarkko Hurmeen tilanne, kun häntä tuossa haastateltiin äsken? No, jos tämä harjoitus meni hyvin, ettei tullut mitään takapakkiin, niin ennen harjoituksia hän ainakin oli mukana kokoonpanossa. Nyt en treenin jälkeen ehtinyt juttelemaan, mutta saataisiin ehkä hänet nyt uutena pelaajana mukaan kanssa huomiseen matsiin. Hyvä, kiitoksia Jani. Suomen Cup jatkuu huomenna perjantaina 14.2. Seinäjoella Wolfsport Arenalla. Jos jostain syystä reissu Etelä-Pohjanmaalle ei innosta, niin ottelun lähettää myös Ruutu Plus-palvelu.